Hyvää iltaa jokaiselle. Joo, se olisi tarstakki ohi ja tuossa oltiin just yöliäkket ja no ja tälleen. Tälleen tollain polleen ja joo joo. Alkaa pikkuhiljaa nukkumaan ja huomenna on uusi päivä. Perjantain päivä jo herranen aika. Viikko on hurahtanut ihan kuin nopeasti. Mutta palataan mitä otti järjen ja ollaan kiltisti. Eiku morjens.